Terve, terve! Nythän meillä on sellainen tilanne täällä, että meillä oli oikein tehokas talli-ilta tossa eilen eli lauantaina. Oli kaveri Kimi tossa, kerrankin oltiin samaan aikaan tallilla. Ja sitten tuli myös yksi kaveri Antti tänne. Antti Fabian tehtiin semmonen pieni softa upgrade. Ja mähän tietenkin omasta autosta sitten nostin moottorin pois. Leikkelin vähän asioita siinä konehuoneessa ja jotain pientä hipistelyä ja sitten vähän itsettiin Kimille ahtimen lähtöputkea ja kaikkea tämmöistä pientä. Aika touhukas ilta kaiken kaikkiaan ja kuvattiin poikkeuksellisen paljon. Jouduttiin siirtyä Kimin kameraan ja mun puhelin näemmä tallina niin paljon ylikuumenee, että jättää puolet tiedosta tallentamatta ja sitten välillä sammuu kokonaan sitten. Niin tässä nyt paljastui jälkeenpäin, että sieltä on jonkun verran oletettua kuvattua materiaalia kadoksissa, niin tästä videosta vähän ehkä näyttää vähän siltä, että puuttuu jotain, niin sieltä puuttuu jotain irtominuuttia sieltä täältä. Mutta ei anneta sen häiritä. Ja kerta materiaalia nyt kuvattiin todella paljon. Varmaan tunnin edestä, ellei vähän enemmänkin, niin teen tästä 2-osaisen videon. Ja katkaisen mä jostain poikki, että sit tulee toinen osa sitten myöhemmin. Nyt tässä ensimmäinen osa. Toinen osa sitten. Taas on viikko vierähtänyt ja nythän mä on tässä aika-ajan tehty tätä moottoria ja sitten on myös ollut tässä pieniä rakennusteknisiä töitä toisaalla yhden oman kotitalon kanssa, niin saanut tämän lomaviikon aika tehokkaasti kulumaan. Mutta tämän päivän agenda melkein alkaa olemaankin, että nostetaan taas kone pois keulilta. Pitäisi tulla kaveri Kim käymään täällä. Voidaan vaikka jutella vähän siitä sen golfiprojektistakin, mikä tuossa meidän videossa monesti on tuolla taustalla ollut. Mitäs me ollaan täällä aikaan saatu tämän viikon aikana? Hyvin vähän, mutta hyvin tärkeitä asioita. Apsipurkki löysi paikkansa täältä. Aika timmipaketti. Tällainen, kävin purkaamolta purkaamassa johtosarjan apsipurkille, koska nyt joutuu reitittää vähän eri kautta, niin joudun tekemään autosähkötöitä, mistä saan välittömästi ihottumaan. Jaks mä tän mun hienon öljyjakoblogin tässä näytän? Kyllä mun varmaan tästä puhuin. Tein kannakkeen silleen ja nythän sen asemoitu tähän kivasti. Öljyn palut tuli rakennettua. Tällekin puolelle tuli tehty tämmönen hieno käppyrä. Ei ole vielä paikallaan, mutta sit mä oon vähän merkkaillut tästä paikkoja, mitä joutuu pikkasen leikkelee auki. Siinäpä ne tärkeimmät on. Sitten kun ruvetaan tätä nostaa pois keulilta, niin mä rupean tästä vetää lopullisia tivareita paikalleen ja vedän vähän lämpövräppiä noihin pakosarjoihin ja muihin putkiin. Sittenhän se on. Nyt katsotaan, kun toi Kimi hyökkää kohta tosta. Mitäs siihen pitäisi tehdä? Palauttaa pois vai? Tästä pitää leikata pala pois, että me saadaan tästä tämmönen pakopiippu menemään tästä alas. Niin lähetän täältä kun pystytään menemään. Joku yliinnokas asentaja on päättänyt laittaa siihen niin ison pakopiippun. Vaihtoehto on tehdä peltiin reikä. Piippu ylöspäin. Toinen pelti tuolla, niin sehän voisi tehdä sille vaihtopelti aina kun kisaviikonloppu, niin voisi piippu pellistä läpi ja joo. Kauppareissut sit vedetään tälleen sleeperille. Periaatteessa meillä ei ole tässä palavaa matskua, että vois vaikka vetää ihan rälläkällä.
Koti on siistimpi. Joo, toinenpi tulee. Periaatteessa tämän voisi vetää hitsillä vielä umpeen tosta, niin sit se pysyisi noin niinku jäykkänä. Täällä on jotain tyyppejä. Äitille voi lähettää terkkuja nyt. Terveisiä äidille. Joo. Se on karanteenissa. No niin, hei, nythän onkin ikävä tilanne. Ei kun siis eristyksissä, ei karanteeni. Joo. Kamera päätti sammua kesken kuvauksen. Aika raja varmaan, tai sit se ylikuumenee tai jotain muuta. En tiedä. Tää käy välillä tosi kuumana. Joo, mitäs muuta täällä on tehty golfiin? Alustapäivitystä. Joo, siinä on samat PC Racing coiloverit, mitkä siinä on ollutkin. Niitä on vaan vähän... Nämähän on BR, ainakin väristä päätellen. Joo. Jarrulevykin näyttää isommalta kuin vakio 280. Taakkihan mä aikanaan laitoin jo R32 takajarrut, mutta täällä on nyt eessä vahvistettu etuakseli, R32 tukivarret, olka-akseli, jarrut. Tai no, sotula puuttuu. Toi iso Poluuretaan. Siellä on sekoitus R32 OM ja poluuretaan puslaa. Joo. Sitten. Joka meinaa sanoa, että joka paikkaa sitten poluuretaan, niin koska Ei kannata se ihan vaisee. Niin. Neospeedin jäykemmät vakaajat eessä ja takana ja kaikennäköistä. Konehan kävi pääasiassa irti sen takia, että maalattiin konehuone uudestaan. Sieltä jotain pieniä ylimääräisiä juttuja leikattiin relläkällä pois ja vähän tasoitettiin saunoja ja pientä siistymistä, ei nyt mitään. Noniin. Kaikista just tää. Meillä on taas eri kamera, koska oma kamera feilas. Niin, eli Niin. jäätiin Pako siihen piippuun. kohtaan, että tällainen 3 downpipe pitäisi saada tänne mahtuu. Vähän jyrkempi käyrä oistiasti. Me pystytään tekemään siihen jyrkempi käyrä, kun sahataan vähän juu, tota. Täytyy sitten ehkä pari pientä, Mä joudun aika jyrkällä äärellä, kun se on 3,5 tummasen tekee siinä pari konehuoneessa. pientä viiltoa tuohon tekisi vähän jyrkemmäs. Laitois kahden. On ykkösen R jyrkin, 1,5 on jo niinku semi. Mä epäilen, että tuo voisi olla 1,5. Varmaan, niin. Aina Koska- se sidottu siihen halkassa. Juu. Monta kertaa se halkasi. Okei. Joo. 1,5 on niinku R. Kun mulla on tuolla pakin päällä on just 1,5 R ja ykkösen R on Joo. meijeriputkea. Joo. Se on se Onko ykkösen. ykkönen sitten jo se, että se kääntyy periaatteessa paikalle? Se on, juu, se on, voidaan... Mulla just sattuu olemaan tossa... Oli vähän pakopiippu remonttia, niin... Siinä on niinku ero. Se on aika paljon itse asiassa. Joo. Mut tässä on sama juttu. Käytännössä näkyy ero. Aika merkillinen. Antti, miten me sun autolle tehdään? Siitä pitäisi tuo ohjelma lukea tuollaisesta pikku kinneristä ja... Joo, rikotaan sekin. Joo. Räpläis, sinne pystyy itse ihan... Siellä on EDC 15. Joo, katsotaan, luetaan se tossa ja Mokkulla, katsotaan. jos mä löysin netistä jo ohjelmat, niin sit pystyy vähän roplaa. Noniin. Pääntölimitteri ja sitten smoke limitteri. Kun No. annetaan sinne vähän lisää tilaa, niin hyvä tulee. Katsotaan sitten, kirjoitetaan ja ihmetellään. Mikä auto? Mikä kone? BSV. 1.9 105 heppanen. Periaatteessa tämän Golfin sukulaismoottori hyvin lähellä. Ehkä vähän uudempi versio. Niin kato, mä tällaisen jyrkän mutkan mäkin joudun tekemään. Joo. Monta taittoa sä vedit siihen? 2. Joo. Siis mä tein vaan silleen, että mä vaan leikkasin tästä auki ja taivutin. Jätin tän ulkosyrjän auki. Tai kiinni. Sitten vaan painoin kasaan ja täytehitsasin. Ja se olisi tietysti, jos osais, niin muodin mukaista vetää semmonen 15-osainen paikatti tähän. Joo. Hitto, että menee kaasua. Pikkasen joo. Tehdäänkö tää sitten jo? Tulee. Joo. Mistäs nää on? Minä internetistä tilasin. Turpo Centrumilta. Just. Tilasin samalla reissulla tän ahtimeen ja mitähän muuta kaikkea mä tilasin. Jotain mä tilasin sieltä, en mä muista. Ai niin, nää tilasin. Nämä. Valkea.
Moi. Oliks meillä vielä jotain golfista? Myöhemmin voidaan kertoa lisää. Joo. Saa jotain. Otetaan ensimmäiset savut sitten. Toivottavasti tämän vuoden aikana. No niin. Niin mullakin. Yes. Sieltä lähestyy loppua. No eihän tos nyt mekko ehkä 2 minuuttia. No nyt on tää talli. Haluat ite? Haluat ite pilata oman auton? Eikö mä haluan itse katsoa mitä siellä on tehty. Okei. Mä oon vertaillut katon netistä No, löytyy. USPihän ei me ikinä kerralla. USPin laittaminen koneeseen on yleensä, että oho, väärinpäin. Ei vittu vieläkin väärinpäin. No niin, nyt oikein. Se oli alun perin oikein. Joo. Joo. Sellainen tilanne, että Skoda sai ohjelman sisään ja tässä just Kimin kanssa vähän arvutaan, että vedetäänkö tää sauma tikillä tästä umpeen, niin periaatteessa se pitäisi olla aika lailla yhtä vahva kuin se ennenkin oli, niin jaha, Skoda tuli. Käydään katsoa, onko kuski hymyssä sui. Teki just sen mitä piti, eli nyt se vetää sieltä 2,5. Tai niinku 2 tonnista lähtee puskee 3,5. Eli just se mitä pitää. Haluatko sinä ajaa vai hyppäätkö kyytiin? Mennään. Vähän mä tiedän miten se ennen kulkee, mutta ei. On se varmaan se 130 jotain ottaa. Kyllä silleen niinku oikeesti sen tuntee, että se lähtee perään painaa. Siis silleen vähän. Ei tietysti mitään silleen. Nyt auto, niin sehän liikkuu ihan iloisesti.